Nyt nämä bassorumpu ja virveli kuulostaa vähän yksinäiseltä, niin me haluan lisätä sinne hi-hatit mukaan. Ja lähdetään kirjoittaa aivan samalla tavalla live loop. Tää sille nimi, hi-hat, do ja end. Tässä näiden väliin kirjoittaa tää koodi. Ja haetaan sitten. Symbol closed. Voisi käyttää tätä nyt. Ja tällä sitten sleep. Laitetaan vähän lyhyempi aika. Kuunnellaan, miltä tämä kuulostaa. Mä haluan tälle vähän silleen variaatio, että tämä hi-hat vähän eläis, vähän niin kuin ihminen soittaisi sitä, että se ei ole aina yhtä lujaa tule se hi-hatin isku. Mä voin silloin käyttää tällaista, mä laitan pilkun tämän samplen jälkeen. Näin, ja sitten käytetään tätä tällaista ämpää. Nyt me voidaan tähän määritellä, että kuinka kovaa tää soi tää sample. Ja nyt myös me ajetaan, nyt se pitäisi tulla paljon hiljempää, ja sitten nyt jos tiputtaa vielä, niin eli se menee paljon hiljempää. No, nyt yksi mahdollisuus olisi tietenkin kopioida tätä niin kuin monta näitä ja laittaa alekkain. Näin ja laittaa jokaiselle eri amp. Mutta me voitaisiin käyttää tällaista tapaa. Eli laitan tämä amp. Ja sitten me tehdään tällainen array. Eli laitetaan tällaiset hakaset tänne. Ja tämän sisään nyt me voidaan laittaa eri numeroita sillä tavalla, että me erotellaan ne pilkulla. Eli laitetaan vaikka 0.6 ja taas pilkku. Ja 0.7 vaikka pilkku. 0.8. Laitetaan 0.5 näin. Nyt tämän näiden hakasten perään me kirjoitetaan choose. Eli jokaisella kerralla, kun tämä live loop menee läpi, se valitsee yhden näistä ja soittaa sillä voimakkuudella nämä symbaalin iskun kuunnellaan. Nyt me voidaan itse tehdä tämä sama tälle sleepille. Eli jos me halutaan, että toi symbaali tulee, ei tule pelkästään tuolla tietyllä rytmillä vaan. Me voidaan tänne laittaa vähän samanlainen tällainen array, eli nämä hakaset. Ja voidaan tänne laittaa eri nopeuksia. Ja mä tein nyt tällaiset eli nyt nämä on suhteessa keskenään. Ja nyt joka kerta kun tämä menee läpi, tämä valitsee täältä jonkun näistä. Ja se tietenkin tarkoittaa, että jos se valitsee tällaisen nopeamman, niin silloin tämä live loop on tehnyt hommansa paljon nopeammin. Eli sitten se soittaakin seuraavan paljon nopeammin. Soittaa seuraavan tietenkin heti sen perään. Kuunnellaan, miltä tämä kuulostaa. Eli tällä me saadaan aika kivasti elämään tämä
oikeastaan me voitais tehdä osittain tää sama tänne. Ehkä annetaan olla noin sleepit nyt. Näin, mutta tehdään tää äänenvoimakkuuden säätely myös tänne. Tähän tulee vähän eloa. Ja laitetaan tänne vaikka 0.8 ja 0.9 ja vaikka sitten 1. Sama homma tänne. Näin, sitten taas piste juice.